Tervetuloa mun ensimmäisen tube-videon pariin ja hyvää huomenta. Kello on 7:15. Mä oon itse herännyt jo 6:30. Kävin suihkussa ja meikkasin ja mä lähden tasalta kävelemään bussille ja joo. Mä ajattelin, että mä teen tämän mun ekan videon tälle My Day-muodossa, niin teidän on helpompi tutustua muhun ja mä opin tässä kuvaamaan kaikkea, niin joo. Tervetuloa mun päivään mukaan. Täällä on ihan jäätävän kylmä. Kello on siis jotain tyyli vartin yli. Ja bussin kyllä pitäisi tulla kohta, mutta siis täällä on oikeasti niin kylmä. Mä en varmaan hirveämmin kuvaa koulussa, koska no niin, ei se oikein pystykään kuvaamaan, niin joo. Nähdään viimeistään koulun jälkeen. Mä tulin äsken kotiin ja kello on noin vartin yli 6. Ja siis koulua oli normaali eli 3 ja sit mä menin kaupoille. Käytiin äitin kanssa ruokakaupassa ja sitten käytiin yhdellä salilla tutustumassa. Eli me käytiin vaan kattelee ja kiertelee siellä ja käytiin kattoo pukkarit tälleen, niin äiti osti mulle kuukauden jäsenyyden sinne salille. Että nyt on tää eka kuukausi, että mä kokeilen, että jos mä tykkään sit salista ja innostun käymään siellä, niin sitten mulle varmaan ostaa sitten vuoden jäsenyys, joka on sitten halvempi. Ja mä oon nyt tosi innoissaan, että mulla on tää salijäsenyys, tai jotenkin tosi kivaa. Mutta joo, koulupäivä oli ihan ok ja tälleen. Mut mä menen varmaankin nytten syömään, koska mä en oo syönyt ihan hirveästi koko päivän aikana, paitsi aamulla ja päivällä nyt mitä söin, kun oli koulussa ruoka, mutta joo, mä menen nyt etsimään jotain syötävää, mulla on ihan jäätävä nälkä, niin joo. Mä otin tosiaankin siis tässä nyt sitten extempore ponin sisälle. Eli siivosin toisen karsinan ja otin sen sisälle, kun siis tuolla on aivan järkyttävä keli. Albert on meillä sen takia yksin, koska meidän oma hevonen, Suomen hevonen, myytiin noin 2 kuukautta sitten. Ja Albert on siis meillä vaan ylläpidossa, mutta siis sen omaan kotiin ei vielä mahtunut, niin kyllä Albertin olisi pian olisi päästävä takaisin ihan omaan kotiinsa. Ja toivottavasti hän pääsee pian kavereittensa luokse, ei ole hyvä pitää hirveän kauan yksin, mutta joo, mä lähden nyt sisälle, täällä on aika kylmä. Mä ajattelin, että mä voisin editoida mun Get Ready With Me, minkä mä tein tänä aamuna. Niin mä saisin sen ehkä vielä julkaistua nytten illasta. Kello lähenee 7:30. Jos mä saisin sen editoitua ja ehkä julkaistua, niin olisi ihan tosi hyvä. Mä sain editoitua sen koko Get Ready With Me. Ja se nyt lataa TikTokiin ja joo, sen pitäisi olla kohta siellä. Mä laitan mun TikTokin ja IGn tohon captioniin, niin voitte käydä kattoo itse. Tosiaan kello alkaa lähestyä 8:30 ja mä ajattelin, että mä lopettaisin tän mun vlogin tähän, koska tässä illassa nyt ei enää oikeastaan tapahdu mitään, että mä vaan niinku teen iltatoimet ja menen nukkuu ja tälleen. Niin tässä ei oikein enää mitään katsottavaa, niin joo. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Tää on varmaan aika tylsää katsottavaa ja nähdään toivottavasti pian uusien videoiden parissa ja toivottavasti tykkäsit ja joo, ei mulla muuta. Heippa!